Okei, tervetuloa takaisin. Pelataan Deus Ex Human Revolution. Pelataan niinku... FPS. Ihana FPS. Okei, no katsotaan. Mä luulen, että tämä on lääketiedettä. Ehkä nää tekee jotain ihmehuumeita. Tää paikka on aivan liian kallista mulle. Mun pitää mennä helvettiin täällä. Good evening. Pritchard. So, Brizard. we all ready for the trip? There's Farida. I'd better hurry. See you at the helipad. Sure. Yeah. Did I interrupt something? No kyllä helvetissä kuule interruptasit saatana. You find the loophole and plug it. Then did you plug it? Plans in Washington don't measure up. They won't. Gentlemen, how wonderful to see you both. Go right in, Adam. He's waiting. Oi, se oli vanha. Eikö ton pitäisi olla jo vanhainkodissa? Ei mitenkään, mä en oo ikärasisti, mut hei. Hei. Okei. Ei enää ikärasismeja, ei romaaneihin, ei tummajoisiin, ei rasistisia vitsejä. Ainakaan tässä videossa. Mies! Miksi sinä ei ole nainen? Ai vitsi, mä just sanoin, ettei rasistia vitsejä enää. Ei, 2 kuollutta. Ei tää! What the fuck? Who the fuck are you? This is bullshit. You didn't go to my place to kick some ass. Moving objectives. Some objects in the environment can be picked up and moved. Aivan. Tai joku amnesia vai? Joo, tää on amnesia. The Amnesia with Guns. Best game ever. Mä halusinkin tommosen käydä ja mä halusin tommosen tehdä vastinekin. Ai oikeesti. Mene sisään. Tuule sisään. Ai. Nyt lähettiin. Noniin, pum! Ai, ei mitä tapahtuu. Ai, ei mitä sä on? Soft drink, juice, mineral water. Malu limsaa. Ei noista saa mitään selvä. Square, I'm disappointed. No niin, homot. Sieltä tulee joku homo. Tästä meni. Ammuksia! Usiassa. Take. Säkin. Noin. Dragdolli. Dragdoll portepin. Self-fight! Yes, mä voitin nyt. Mä oon paras. Okei. Oi! Vähän myrkkyä! Oh fuck. Se otti koville. Mä olen melkein kuollut. I have to see Pritchard first. Something's wrong with my retinal enhancement. Nyt pitää kyllä sanoa, että mä lopetan tähän. Mun piti pelata tätä joskus toisten, joskus ei, en mä tiedä milloin mä tätä toisen kerran pelaan. Vois kyllä yrittää päästä läpi tälleen, mutta voi olla kyllä, että se on aikamoinen mahdottomuus. Mut joo, siis Bumpis, I'm out and we see you in the next video. Bye bye!